Jerusalemissa on viime viikkoina vietetty syksyn suuria juhlia. Viimeksi nyt lehtimajan juhlia. Sadat tuhannet ihmiset ympäri maailmaa tulevat joka vuosi. Ja varsinkin nyt koronan jälkeen tänne Israeliin näille juhlille. Ja lehtimajan juhlien aikana joka puolella on pystytetty tämmöisiä pieniä lehtimajoja, telttoja, joissa perheet syövät, kutsuvat vieraita juhlimaan. Ja niissä kaikissa on katto tehty harvaksi, jotta tähtien tuike näkyy yöllä. Ja se on muistuttamassa kaikkia Jumalan lupauksista. Ehkä kaikkein suurin näistä lehtimajan juhlin aikana tapahtuneista tapahtumista oli noin 4 kilometrin pituinen Jerusalemin marssi, johon on perinteisesti osallistunut tuhansia osanottajia. Ja myös tänä vuonna laskettiin, että noin 8000 ihmistä yli 100 eri maasta osallistui tähän marssiin. Ja marssi pidettiin nyt 3 vuoden tauon jälkeen. Heidän joukossaan ei ole vain kansojen edustajia, niitä, jotka haluavat siunata Israelia ja iloita Israelin siunauksesta, vaan siellä on myös erilaisia ammattien edustajia, ihan paikallisesta väestöstä, armeijan ja poliisin voimien joukkoja, terveydenhoidon ja sosiaalityöntekijöiden, liikenneyksijöiden ja eri ammattikuntien ryhmiä marssimassa ja laulamassa kadulla. Tämän lehtimajan juhlien marssin tarkoituksena on julistaa rauhaa ja siunausta Israelin pääkaupungille, Jerusalemille, koko maalle. Ja hengellisestihän me tiedämme, että se on jo koko maailman pääkaupunki. Ja sen tulevat kaikki muutkin tietämään sinä päivänä, kun Jeesus palaa takaisin tänne maan päälle. Lehtimajan juhlien aikana rukoiltiin myös hyvin koko sydämisesti sadetta Israeliin, sillä syys- ja kevätsateet ovat erittäin tärkeitä sadolle tässä maassa. Et nytkin ei ole satanut viimeksi kuin huhtikuussa, eli melkein 1,5 vuotta on täysin sateetonta aikaa täällä, ja siksi syyssateita aina odotetaan innokkaasti. Ja heti juhlien jälkeisenä päivänä alkoi pilviä kerääntymään Jerusalemin taivaalle, ja niin kuin tänäkin näette, taustallani takanani on paljon sadepilviä ja pikkusen ripotteleekin tällä hetkellä. Eli koitan saada tämän videon tehtyä nopeasti, etten kastu täällä. Ja sade on aina valtava siunaus ja se on osoitus Jumalan uskollisuudesta ja lupausten täyttymisestä. Ja näillä sanoilla haluan nyt oikein toivottaa teille kaikille, rakkaat ystävät Suomessa, Shalom Jerusalemista!